antureita edes tunnistaa, että mä oon. Painas tarpeeksi paljon hommia. Oi voi. Ei vittu. Niin sunnuntaina toi vuorokoulu. Nyt tuolla takana on 2 autoa. Onko? Oo. Haittaa, mulla ei oo saukkupeli, mä en näe. Mulla on asiakas. Tilaa sieltä luukulta suoraan. Ei voi. Oot sä varma? On. Silloin kun mäkki on kiinni, niin voi mennä suoraan tohon. Niin. Mut kyllä siihen luukulle voi mennä. Mene vaan siihen tilaan. Ei voi tilaa luulla. Voi. Ei voi. Mä tilaa yöllä tästä. Onko mitään tunnistaa? Ei. Vammanen laite. Hyvis siinä.